Moi vaan kaikille! Tää on mun eka videopostaus koko blogin historiassa. Eikä kyllä historia kovin pitkä, ehkä 5 kuukautta, jos sitäkään. Mutta kumminkin on ollut jo jonkun verran ja tää oli toivepostauksista toivotuin tämä videopostaus, joten tämä nyt sitten aion toteuttaa vihdoinkin. Ja itsestänikin on ihan kiva tehdä tätä. Jos tää menestyy, niin teen ehkä sitten toisen jatkossa. Tällaiselta minun ääni kuulostaa ensinnäkin, paitsi se kyllä varmaan aina muokkautuu videolla ihan hirveästi. Et se ei kuulosta ikinä samalta kuin oikeesti tietenkään. Ja sit minä näytänkin varmaan ihan erilaiselta, koska tää on esim. Tämmönen riipukihuppari. Minä käytän ikinä punaista eikä tällaisia huppareita, siis tällaista hupparia, mutta kerran nyt elämässä. Vuodessa ainakin. Voisin kertoa vaikka perjantaista lähtien tähän päivään asti, mitä on tapahtunut. Koska en ole postannut viimeksi perjantai-iltana ja kerroinkin vain torstaista taaksepäin asioita. Sönkötys sikseen ja aloitetaan. Perjantaina Riina tuli muun muassa meille ja tehtiin elokuva. Ja hengailtiin vaan minun huoneessa ja käytiin ulkonakin jossakin otteessa, tehtiin sellaista. Ei mitään, en kerrokaan. Riina arvaa jo. Hei siellä Riina, jos katsot tätä videopostausta. Ja sitten katsottiin yöllä yksi kauhuleffa, Uhrilampaat. Olin lainannut se jo aikaisemmin kirjastosta, se on oikeastaan tässä mulla rekvisiittana. Tämmönen Thomas Harrisin kirjoittama Uhrilampaat. Ja tää on ihan ainakin ollut tähän asti hyvä kirja. Ja ajattelin, että tällä kertaa niin lukisin kirjan ennen kuin katson elokuvan. Mutta sitten en voinut vastustaa kiusausta, kun netistä sitten katsottiin se elokuva. En saanut tälläkään kertaa sanoa, että oli se kirja paremmin kuin sen elokuva. Kun katsoin elokuvan, sorruin, armahtakaa. Joo. Sitten lauantaina joskus kuvaakaan Riina lähti meiltä pois. Sori Riina, kun joudut kävelemään vielä kerran, pahoittelen, kun et saanut kyytiä, mikä luvattiin. Ja illalla sitten vaan katoin VHS, siis videoita ja olin lökövaatteissa ihan tälleen. Siis suklaata. Sitten sunnuntaina minä heräsin aika myöhään ja sitten mulla oli melkein heti lauluharkat tämän viikon sunnuntain sitä bändikisaa varten, jota minä jännitän. Siis en jännitä, vaan en malta odottaa, että päästään Ellin kanssa sinne Kuopion kulttuuriareenalle soittelemaan. Siellä on 6 bändiä, mä olen yksi niistä. Me tuun ihan täpinöihin mies ajattelen sitä. Joo. Ja sitten harjoiteltiin, soitetaan Grenade ja The Shadow of a Smile. Joo, ja sitten varmaan tulee videokin sitten niistä sunnuntaina. Katsotaan, jos on huonolla fiiliksellä, jos ei päästi jatkoon. Toivokaa. Wish me luck. Ja sitten sunnuntaina luin myös kemian kokeeseen, mikä oli maanantaina. Ja katoin pressavaalit ja Sauli voitti. Ja minä olen tosi tyytyväinen voitosta, siis Saulin voitosta, koska minä olin yksi niistä nuorista, joka halusi Sauli Niinistön presidentiksi. Ja olisin äänestänyt itsekin. En nyt sano, että vastustaisin Pekka Haavistoa tai mitään. Ja sitten maanantaina koulussa oli ne kemian kokeet, joita jännitin aika paljon, koska en ollut hirveästi lukenut. Sori, nyt en jaksanut vaan paneutua, koska ei ole nyt lempiaineiden joukossa tuo kemia ja matikka myös. Ja fysiikka, jos otetaan mukaan tuohon. Ja sitten tuli vähän siis missä on aina lukiohäiriönä, mutta sanotaanpas nyt puhehäiriöisesti, että tuli lukuhärö muutaman otteeseen, että luin väärin ja tein sitten tehtävän myös sen lukemisen perusteella. Sitten tänään, siis jatketaan vielä kumminkin eilisestä maanantaista sen verran, että oli näyttis ja minä en tiedä oikeasti mitä minä teen sen kanssa, koska minä en ole vieläkään ilmoittautunut sinne ja en ole maksanut sitä. Enkä siis minä olisi lähettänyt sitä hommaa, että minä olen näyttiksessä siellä, vaikka oli jo yli puoli vuotta siellä, että tuli vähän valitusta siitä, että en ole ilmoittautunut sinne ja maksanut sitä, mutta kyllä minä tässä kerkin. Ja sitten minä vaan huomasin, että olin alkuvuodesta ehkä paljon semmoinen energisempi ja innokkaampi sillä näytelmäkerrossakin, että nyt on tullut vähän semmoinen nuukahtaminen, ettei oikein huvitakaan. Mutta kyllä minä täältä vielä kukoistan ja herään henkiin. Mutta viime kerralla esim. Tuli vähän sellaisia ongelmia, että ei tästä tule mitään tästä roolista ja tälleen. Siis sen mun roolin sivuhahmosta, kun se näyttelee sellaisessa unessa sellaista noita akkelaa. Joo, kuulostaa aika päivyttävältä, mutta noita akka kumminkin. Semmonen
Sitten luin illalla myös musiikkikokkeeseen, joka oli tänään vikoilla tunneilla. Se meni ihan oikeastaan ihan hyvin, vaikka luin vain eilen illalla, koska keskityin enemmän siihen kemian kokkeeseen, johon en kumminkaan keskittynyt edes paljon. Ja sitten tänään oli toiset lauluharkat Ellin kanssa, harjoiteltiin Grenadea ja The Shadow for Smilea edelleenkin. Ja edelleen sunnuntaita varten. Sitten mä ajattelin vielä laulaa teille Bruno Marsin Grenadin vähän coverina. I'd catch a grenade for ya, throw my hand on a blade for ya, I'd jump in front of the train for ya, and though I'd do anything for ya, I would go through all this pain, take a bullet straight to my brain, yes I would die for you baby, but you won't do the same. And my body was on fire. Oh, you watch me burn down in flames. You said you love me, you're a liar, 'cause you never, ever, ever did, baby. But darling, I still catch a grenade for ya. Show my hand on a blade for ya. I jump in front of a train for ya. And though I do anything for ya, I would go through all this pain, take a bullet straight to my brain. Yes, I would die for you, baby, but you wouldn't do the same. You wouldn't do the same. You never do the same. Oh, you never do the same. No, no. Ei ollut parasta, mutta edelleenkin toivokaa mulle onnea, minulle ja Ellille onnea siellä bändikilpailussa ja ihanaa viikon, siis tämän arkiviikkopäivien loppu ja ihanaa viikonloppua kaikille, jotka katsoo tätä nyt illalla, tiistai-iltana tai keskiviikkoaamuna tai keskiviikkopäivänä, eli niille hyvää huomenta ja hyvää päivää ja hyvää iltaa vielä keskiviikkoillan katsojille ja niille, jotka katsoo tätä vielä vuodenkin päästä. Hei hei!